Terve! Oli näköjään 500 tilaajaa tullut kanavalle, niin mä ajattelin tehdä tämmöisen pienen spesiaalin jakson. Hain tuolta varastosta yhden vanhan projektin, joka oli vähän varastoitu vähän hajautetusti, niin mä keräsin osat samaan paikkaan ja ajattelin esitellä sen teille. Se on tommonen dieselgeneraattori, jota mä oon ruvennut rakentelemaan joskus ja kyllä se on ollut ihan kokonainen ja toimivakin. Mutta se ei ole sitten niin kuin ikinä päätynyt mihinkään käyttöpaikkaan ja se ei ole sitten aivan valmiiksi tullut rakennettuakaan. Mutta niin. Siihen nyt on kaikki osat olemassa ja ajattelin katsoa, että vieläkö se lähtisi käyntiin ja tuleeko sieltä sähköä. Mutta kokeillaan. Joo. Tämähän on tällainen laivassa ollut dieselmoottori, 6 hevosvoimainen yksisylinterinen moottori ja se on vesijäähdytteinen. Se on ollut merivesijäähdytys ja sitten tässä on ollut 24 voltin latausgeneraattori. Ja sekin on mulla kyllä vielä olemassa, mutta siihen mä oon laittanut nyt sitten tommosen 3 kilowatin ihan normaali generaattorin, josta tulee verkkojännite ja eli tää on niin kuin Lister-Petter taikka Petter vissiin tähän aikaan maailmasta ollut. Ne jossain vaiheessa myöhemmin sitten yhdisty, mutta tyyppi on niinku Petter AC1V ja 6 hevosvoimaa ja 3000 kierroksen vakionopeusmoottori on siis kyseessä, yksisylinterinen diesel. Se on joskus maalattu valkoiseksi. Itse asiassa tästä taitaa olla pelkkä pohjamaali, mutta kun se on ollut kylmässä varastossäilytyksessä, niin maalaus on mennyt kyllä aika pahan näköiseksi, että se nyt pitää sitten ainakin maalata. Täällähän on tällainen kumikytkin sitten. Se on alkuperäinen tässä. Ja sitten tämä toinen puolisko on vaan sovitettu tähän generaattoriin, kun tässä on se 24 volttinen generaattori ollut alun perin. Ja se oli tässä kehässä kiinni, se alkuperäinen kenu. Mutta sitten mä ostin käytettynä tämmöisen italialaisen NSM, tai siis Saccardon 3 kilowattisen generaattorin. Ja sehän oli tällainen molemmista päistä laakeroitu malli, jossa oli tassut. Niin mä oon sitten tehnyt tällaisen alustan tänne. Ja tämähän on niinku ollut sitten tarkoitus, että tänne tulee kumitassut sitten tänne alle. Nyt se on niinku kelluva koko tämä paketti. Ja sitten täällä akselilla täällä on myös hihnapyörä kiilahihnalle. Ja tässä on sitten laturin jalka. Ja tämähän oli niinku 12 voltin laturista sovitettu tähän rinnalle. Sitä mä en ole laittanut paikoille, sekin on kyllä mulla tuolla, mutta. Ja tässähän on 24 voltin starttimoottori. Mutta se kyllä jaksaa startata 12 voltillakin ihan hyvin tämän koneen, niin siihen ei niinku tarvitse tässä kenukäytössä olla sitten 24 voltin akustoa. Että 12 voltillakin tämän saa toimimaan ihan hyvin. Ja sitten on veivikäyttö. Veivikäyttö niin kuin varageneraattorista tietysti on hyvä olla. Ja täällä on sitten puolipuristaja, millä sen saa käsin sitten käyntiin. Ja täällä on sitten tämmönen akselipätkä, missä on ollut, tässä on ollut niin kuin merivesipumppu, kumisiipipumppu. Sellainenkin mulla on kyllä tuolla tallessa, se alkuperäinen mikä tässä on ollut. Mulla on tähän itse asiassa ihan hyvä valikoima uusia varaosiakin.
tiivisteitä ja kaiken näköistä suutinta sun muuta siellä on sitten. Suodattimia pitäisi jostakin etsiä, öljysuodatinta ja tommosta. Täällä koneessa ei ole nyt öljyjä ollenkaan, että sinne pitää öljyt laittaa ja sitten pitäisi kokeilla, että nouseeko öljynpaine. Ja jos siellä öljynpaineet nousee, niin sitten voisi koittaa sitä vaikka käyntiin. Täällä on sitten vielä tällainen laippa. Tähän kuuluu polttoaineen siirtopumppu. Mutta tässähän on nyt tällainen yläpuolinen tankki, niin sitä ei tässä ole ollut. Mutta muistaakseni mä oon tähän hankkinut joskus sen siirtopumpunkin. Että voisi sitten laittaa alapuolisenkin tankin. Ja sitten on mulla kyllä sähköinenkin siirtopumppu joskus. Tästä suunniteltiin joskus mökille voimalaa, mutta sitten tultiin joskus siihen tulokseen, että ei siellä tämmöistä tarvita. Ja sitten mulla on ollut ajatuksena, että tästä pitäisi tehdä varavoimakone niin kuin lämmitysjärjestelmää varten, että siellä tulisi niin kuin automaattikäynnistyksellä ja näin. Ja semmoista tästä voisi tietysti ruveta suunnittelemaan, mutta ei mulla nyt ole mitään aikataulua tälle projektille. Mä nyt vaan toin sen tänne sisälle vähän niin kuin tätä videoa varten. Samalla kiinnostaa kyllä, että onko tämä ylipäätään käyntikuntoinen tänä päivänä. Siitä on tosiaan suunnilleen 15 vuotta, kun tämä on viimeksi ollut käynnissä, niin vähän kiinnostaa, että lähteekö se vielä. Joo, mutta laitetaanpa kamera jalustalle ja kaadetaan öljyt koneeseen ja katsotaan, nouseeko öljynpaineet. En kyllä oikein edes muista, paljonko tänne menee öljyä, mutta noin pitkä tikku, että kyllä se nyt varmaan 2 litraa menee. Mulla on tässä nyt 2 litraa ihan normaali 10-30 traktoriöljyä. Laitetaan nyt sitä sinne. Ja nyt litra ensiksi. Muistaakseni täällä kyllä on ihan hyvä matkaa 2 litraa. Ei kastu vielä. Laitetaan nyt sitten. No vielä saa laittaa. Kyllä se 2 litraa näköjään sitten menee. Joo, kyllä sen saa 2 litraa laittaa, eikä tuo vielä niinku ylämerkkiinkään, mutta ihan riittävästi kuitenkin tällaisen kokeiluun. No joo, nyt sentään tikku kastuu, niin kyllä sitä nyt voi sillä kokeilla. Joo. Sitten
Tässähän ei ole öljynpainemittaria, mutta tuolla on öljynpaineanturi, koska tässä on niinku automaattipysäytys ja öljynpaineen ja vedenlämpötilan mukaan. Niin. Kokeillaanpa tuolla anturilla nyt sitten. No niin, täällä on nyt sitten öljynpaineanturi. Tässä on niinku, tällä ohjataan tätä koneen sammutusautomatiikkaa, että se sammuu, jos öljynpaine laskee. Mulla on tässä tällainen yleismittari, missä on piippaus ja katsotaan mitkä naavat täältä on nyt. Nuo on yhdessä. Selvä. Laitetaanpa se nyt siihen piippaamaan. Kokeillaan nyt sitten veivata. Piippaus varmaan kuuluu. Eli käännän tuosta puolipurista ja sitten pyöritetään ja katsotaan loppuuko piippaus. Joo, eihän se sinne videolle tietysti kuuluu, että loppuuko se, mutta kyllä siellä nyt suodatin täyttyy ja piippaus kyllä loppuu kun pyörittää. Nyt se loppuu aika nopeastikin. Otetaan toi tuohon näkyville vielä. Niin. Laitetaan tuohon näkyviin, niin sitä näkyy kun nuo nollat lähtee tuolta taulusta pois sitten kun paine nousee. Ja pysyykin vielä öljynpaine hetken aikaa. Sen puolesta voi uskaltaa kokeilla sitä käyntiä. Nythän ei ole tarkoitus käyttää tätä kauaa, koska tässä ei ole jäähdytysvesiäkään nyt ollenkaan tuossa koneessa. Tää laittaa vähän polttoöljyä tankkiin ja kokeillaan sitten. Tankataan nyt sitten vähän. Millään maantiedieselillähän ei generaattoria ajeta, että se on polttoöljyä sitten. Joo, ja laitetaan enempää, että tällä erää, jos vaikka sattuu polttoainevuoto olemaan jossakin, niin ei mene kaikki lattialle sitten. Laitetaan sinne nyt tommonen 0,5 kilowatin halogentan kuormaksi, että jos se sattuu lähtemään käyntiin, niin nähdään sitten samalla, että tuleeko sähköä. En tiedä saanko mä tätä veivattua käyntiin, mutta kokeillaan nyt. Puolipurista ja tuolta noin. Ai niin joo. Tässä on sähköinen pysäytin, joka pitää olla vetäneenä. Enpäs tuota muista. No ja, nyt kokeillaan sitten. Ei taida lähteä.
Oho. Huhhuh. En tiedä, onkohan se ilmaantunut kunnolla. Kyllä sieltä tulee. Tämähän niinku ilmaantuu itsestään, mutta toki tuo syöttöputki saattaa olla kuiva. Eipä tuu polttoainetta, ei. Elikkä tässä on tällainen pysäytin solenoidi. Elikkä näin se on sammuksissa. Ja sitten tää solenoidi pitää sen käyntiasennossa. Elikkä jos tulee joku vika, niin se ajaa sen sammuksiin. Myös jos joku anturijohto katkee tai jotain muuta semmoista, niin se ei sitten käy. Ja tää nyt on ollut tässä asennossa sitten viimeiset 15 vuotta, niin taitaa olla nyt sitten jäänyt joku paikka jumi. Ja. Oli tässä tällainen ruipuristin sitten pitämässä sitä pohjassa, kun ei ole sähköjä nyt tässä. No, noin. Joo, ei tule. No niin. Syöttöpumppu oli jumissa. Eli tässä on tämä syötönsäätövipu. Niin tämä oli jäätynyt tänne minimiasentoon. Eli kun se on ollut pysäytysasennossa, niin se oli tänne näin jumahtanut sitten. Ja sitten tämä tappi on täältä niin pitkällä, että se ei mahtunut tulemaan edes pois tuolta tilastansa. Niin sitten, kun se on täältä näin asennetaan, niin piti ottaa tämä moottorin pääty auki, että mä sain täältä painettua tuon syöttöviivon tonne, kun se ei liikkunut mihinkään. Ja nyt sitten laitoin tuolta VD40 tuolta männän välistä ja tuolla on tollanen ratas, missä on tai tällainen, tää on niinku hammastanko. Niin pikkuhiljaa rupesi osat liikkumaan ja nythän tää on ihan tällainen. Näin, ja tuolla on semmonen hahlo sitten, mikä menee tähän näin. No niin, nyt olisi niinku edellytyksiä käynnille. Täytyy vähän puhdistaa noita simmilevyjä ja pistää se takaisin kasaan, niin sit näkee kuinka käy. Moottori on taas kasassa.
syöttöpumpun osat liikkuu ja tämäkin tuntuu nyt järkevältä, että siellä osat liikkuu tuolla koneen sisälläkin. Tää oli aivan tunnoton aikaisemmin. Tämähän toimii niinku sekä ylä- että alapuolella. Se ei ole nyt ihan oikeassa asennossakaan, mutta näin päin se on niinku käyntiasennossa ja noin päin sammuu. Joo, nyt on polttoainetta tankissa. Kokeillaan suutinputken kautta nyt sitten ilmata sitä vähän. Sieltä rupesi kyllä polttoaine valumaan. Pidän tämän avaimen nyt käsillä, että jos käy niin, että se ryntää, niin saa sitten avattua tuon suutinputken ennen kuin jotain menee rikki. Kokeillaan nyt sitten kuinka käy. Nyt on starttimoottorikin kokonaan irti, en laittanut sitä paikoilleen. Ja se piti ottaa irti, että tuo syöttöpumppu mahtui pois tuolta tilastaan. Kokeillaan nyt, jos se lähtisi veivillä käyntiin. Puolipuristaja ensin ja siinä on nyt 300 wattinen halogeeni tuossa kuormana, niin nähdään tuleeko sähköä. Melkein meinas. Metalli on ainakin kova, mutta kyllä tulee sähkö. Hoho. Kyllä se käy. Äänenvaimeni saisi olla kyllä. Unohtu kuulosuojaimet. Joo, ei sitä viitti kovin kauaa käyttää, kun ei ole vesiä koneessa nyt ollenkaan, mutta ei se nyt vielä lämmä paljon. Tästä samasta moottoristahan on olemassa ilmajäähdytteinen versio, tai itse asiassa on vissiin paljon yleisempi kuin tämä vesijäähdytteinen. Siinä ei ole oikeastaan paljon muuta eroa kuin tuo sylinteri. Tämä on tämä vauhtipyöräkatalogi, ihan samanlainen. Täällä on nämä ilmanottokanavot on täällä, siinä on sitten puhallinsiipi tuossa vauhtipyörän takana ja se puhaltaa täältä sitten ilman tuosta sylinterin läpi ja onpa varmaan tonne päin. No joo, kyllä se lähtee käyntiin, kun polttoainetta tulee sylinteriin. Ja sähköäkin tulee. Sehän on myös semmoinen näiden kenujen kanssa, kun se herääminen perustuu remanenssimagnetismiin, niin ne saattaa joskus unohtaa sähkön tekemisen taidon, kun jos on kauan käyttämättä, niin se magnetismi häviää tuolta, millä se herää. Tämähän on tosiaan tommonen vähän niin kuin unohdettu projekti ja tuli nyt sitten kasattua ja kokeiltua, että vielä se lähti käyntiin pienen herkistelyn jälkeen ja sähköäkin tulee. Mulla ei ole tälle projektille mitään aikataulua, mutta jos tämä tästä joskus jatkuu, voi olla, että lähitulevaisuudessa niin ehkä tässä tulee sitten joku toinenkin video. Tästä olisi hyvä rakennella semmoista jotain automaattikäynnistysjuttua tai automaattista sähkökatkovarmistusta tai jotain semmoista. Tällainen dieselihän on siitä hyvä, että sen saa asentaa kiinteästi vaikka pannuhuoneeseen.
bensageneraattoria ei saa laittaa. Ja. Joo, aika näyttää mitä tällä tapahtuu, mutta nyt se on todettu, että se toimii. Toimii vielä, vaikka se on tuolla 15 vuotta maannut kylmässä varastossa, niin hyvä koittaa joskus vähän käyntiin ja näin poispäin. No joo, kiitos jos katselit tänne asti. Ja kiitoksia kaikille tilaajille. Palataan jonkun seuraavan projektin parissa. Moro!